Piip. Moi muruset rakkaat örvelöt Indigo Investorotista. Mä oon Ilves ja mulla kutittaa nenää. Jospa se siitä. Tää on nyt heinäkuun alkuun. Joo. Heinäkuun alkuun kaikille elementeille yhteinen kanavointi. Eli ei ole horoskooppimerkki eikä elementti uskollinen. Ota se, mikä resonoi, se tiedät, mitkä viestit on sulle. Universumihan ei kuitenkaan tottele ihmisten keksimää aikaa. Tämä voi olla heinäkuun alkuun, heinäkuun puolelle, heinäkuun loppuun. Joillekin ne asiat on jo menossa tai joillekin ne tulee vielä vähän myöhemmin. Niin, katsellaan. Mitä näkyy heinäkuun alkuun mun örvelöille? Heinäkuu 2022. Joo. Katson tää Kipper Fortune Telling Deck. Mitä näkyy mun örvelöille murusille heinäkuun alkuun? Mitä viestiä, ohjeita, minkä ja opastusta? Otetaan vielä toinen. Mitä viestiä, ohjeita, minkä ja opastusta? Ottako tarkentaa? Me saatiin occupation ja message. Ja mä tietää videopätkiä. Mä lakkaan jossain vaiheessa muistuttamasta siitä, te näette sen itsekin. Mutta jossain vaiheessa se loppu, se pätkiminen, ja nyt se on tullut taas takaisin. Mutta ei anneta sen meitä häiriköidä. Katsotaan. Occupation. Pakan pohjalle jäi expectation, eli odotus. Joku odottaa viestiä, joku voi odottaa viestiä ehkä jostain uudesta työpaikasta tai harrastuksesta, mutta siellä venaillaan jotakuta tai jotakin. Ehkä myös yhteydenotto joltain tietyltä ihmiseltä jossain tapauksissa, mutta occupation. Nainen työhuoneessa on ompelemassa kangasta ompelukoneella. Hän näyttää olevan hyvin syventynyt työhönsä ja työskentelee myöhään iltaan. Hän on hyvin taitava käsistään, mutta tästä työstä ei välttämättä omaisuuksia makseta. Tämä kortti saattaa edustaa itsensä työllistämistä, yrittäjyyttä, freelanceria, DIY, eli tee se itse työtä, kaikenlaista tällaista. Se voi meinata myös jotain harrastusta, urheilua, käsityötä tai jotain, millä sä niin kun annat paljon aikaa myös vapaa tai niin kun aika ja energia myös niin kun tolleen vapaa-aikana. Tai voi meinata myös jonkin asian aloittamista, projektin aloittamista, jotain mihin sä haluat uhrata paljon aikaa. Ajankohtana tämä saattaa edustaa syksyä. Tämä meinaa kaikenlaista mentaalista ja fyysistä aktiviteettia. Sun päivittäistä työtä tai harrastuksia. Joka tapauksessa tämä voi olla sulle hyvin tärkeää. Ja abstraktissa mielessä tämä meinaa myös niin kuin tämän lanttien kasin energiaa, eli niin kuin siis työntekoa, työskentelyä, jonkun asian työstämistä. Myös puutarhanhoitoa voi meinata. Ja viesti. Tämän kortin alkuperäinen tarkoitus oli, tai merkitys oli pleasant message, eli niin kuin miellyttävä viesti. Se tarkoittaa yleisesti ottaen hyviä uutisia.
Kirjoituspöydällä on myös ihana antiikkinen puhelin, kynä ja mustepullo. Eli se voisi meinata myös viestin kirjoittamista, mutta tässä tämä on avattu. Eli tämä meinaa yleensäkin viestin vastaanottamista. Se voi meinata myös jonkinlaista se voi meillä kirjoitettua viestiä, bisnesviestiä tai jotain puheluviestiä, muistiota tai ihan kirjoitettua kirjettä, mutta myös puhelinsoittoja, tekstareita, e-maileja, dokumentteja, muistiinpanoja. Ja tässä aikamääreenä on 7 päivää eli viikko. Eli tämä voi mennä jollekulle, että joku saa ehkä odottamansa viestin, joku on odottanut. Ehkä jo jonkun aikaa joku viesti voi liittyä uuteen työhön tai sitten jonkun asian työstämiseen tai uuteen projektiin jotain. Jotain, mitä on odotettu joka tapauksessa. Miellyttävä viesti, hyviä uutisia. Ja sitten. No niin. Perustarotit. Oho. Mitä viestejä, neuvoja, ohjausta? Mummurusille heinäkuun alkuun 2022. Mitä ohjeita, neuvoja, ohjausta? Mulla on välitettävä ihmisille, joille tämä viesti on tarkoitus kuulla. Käyttäkää minua kanavan antaa muista, että näin korvat kuulla. Sitten sekä suupuvua. Välittää nämä viestit niille, joissa on tarkoitettu heinäkuun alku. Heinäkuun alku 2022. Ai niin, ja ihanaa syntymäpäivää kaikille rapuille. Rapujen kaudessa eletään. Lanttien seiska käänteeksi pakan pohjalle. Ja sitten on sauvojen seiska. Käänteinen lanttien kakkonen. Ja käänteinen maailma. Paljon käänteistä. Paljon käänteistä. Pohjanuotti, käänteinen lanttien seiska. Se voi meinata hedelmätöntä maaperää sekä kärsimättömyyttä. Oikeinpäin lanttien seiska, se puhuu kärsivällisyydestä, jonkun asian, idean, projektin hoivaamisesta. Sitä pidetään huolta, sitä kastellaan. Mutta tämä maa on hedelmällinen ja se vaatii kärsivällisyyttä, että se oikeasti lähtee kantamaan ja tuottamaan sitä satoa pitemmällä aikavälilläkin. Lantti puhuu pysyvyydestä, pitkästä tähtäimestä. Mutta koska hän on käänteisenä, täällä voi olla jotain kärsimättömyyttä tai sitten tämä voi meinata hedelmättömästä maaperästä sekä niin kuin relocation eli paikanvaihdoksesta. Joku maaperä. Tämä maaperä voi olla hieno metafora sun omalle maaperälle täällä korvien välissä, mikä sun pitää muokata ja tehdä hedelmälliseksi ennen kuin sä isutat sinne siemeniä, mitkä lähtee sitten itämään. Tai sitten hedelmätön maaperä voi meinata esimerkiksi jotain projektia tai työtä, mikä ei anna sulle mitään, missä sä et pääse etenemään, missä sä et pääse kukoistamaan ja kasvamaan ja näyttämään kynsiäsi. Sauvojen seiska, se puhuu vastustuksesta. Sun pitää kaivaa kantapäät pohjaan, pitää se sun oma paikka tai seistä omien sanojen takana, seistä oman sydämessä takana. Jos tuo on esimerkiksi joku työympäristö,
missä kävellään sun yli, mihin tämä hedelmätön maaperä edelleenkin, missä sun siemenet ei lähde itämään, niin kaivaa kantapäät maahan, että mun ylitse ei kävellä enää. Ja jos mä en pysty kasvattamaan satooni täällä, niin silloin se pitää ehkä mennä kasvattamaan jollekin muualle, missä se sato pystyy kypsymään, missä maaperä on hedelmällistä. Ota tää sun oman tilanteen, miten se sulle resonoi. Olkoon sitten vaikka joku ihmissuhdekin tai joku projekti tai esimerkiksi paikka, missä sä asut. Tai sun tää ajatus, mieli tai sydänmaaperä. Pysy uskollisena omalle itsellesi, omalle sydämelle ja omille haaveille ja tavoitteille ja intohimoille. Lanttien kakkonen, se meinaa valinta, mikä on tehty. Tämä voi meinata myös sitä, että kun on liikaa käsissä, tämä on tätä juggling jonglöörausta, sulla voi olla tosi paljon ja ilmassa monta rautaa tulessa, ja oikeinpäin lanttien kakkonen meinaisi sitä, että se meinaa niin kuin tätä tämmöistä sulokkuutta tässä näiden monia asioiden hallinnassa, että asiat on tasapainossa. Käänteisenä se voi meinata, että tämä ei enää ole sun ohjauksessa, tai sä et enää pysy itse kärryillä tässä, että asiat lähtee niin kuin menemään, miten niin kuin elämä omaa elämänsä, sä et ole enää hallinnassa siinä. Eli lanttien kakkonen kutsuu aina uudelleen priorisoimaan asiat, mitä palloja sä pystyt pudottamaan, mitkä sun kannattaa pudottaa ja mihin palloihin, mihin lantteihin sun sitten kannattaa kiinnittää tai keskittää se sun energia, mikä sulle antaa ja mitkä sä voit pudottaa pois. Jonkinlainen valinta siis täällä tehtävänä. Voi olla myös esimerkiksi kaksi työpaikkaa tai kaksi työtarjoustakin. Toinen on sitten silleen, muista tämä sauvojen seiska, pysy uskollisena omalle itsellesi. Ja sitten täällä on sykli, mikä on toistanut itseensä. Sinusta saattaa tuntua, että olet ollut semmoisessa niin kuin oravan pyörässä, toiminut ja suorittanut päivästä toiseen tällä sun elämän osa-alueella, mihin tämä nyt sulle resonoi. Ja sä tiedät, että sä tarvitset muutoksen. Eli joitain niitä palloja tai lantteja, niin niitä pitää pudottaa. Sun pitää uudelleen arvioida tilanne, mihin sä haluat keskittää sun energian, mitä sä haluat lähteä kasvattamaan, mikä niistä siemenistä on se, minkä sä haluat idättää ja kasvattaa kunnolla. Kutisella nenä. Mulla monesti nenä kutisee, kun mä kanavoin. Entäpä sitten näitä viestejä? Täällä on näitä käänteisiä kortteja, eli energioita epätasapainossa, energiat ei pääse virtaamaan. Jotain tämmöistä, jotkin saattaa olla vähän lähellä jonkinlaista burnouttiakin. No, en ota teitä. No joo. Loppu hyvin, kaikki hyvin, eikö niin?
Sauvojen seiskaan ja käänteisen lanttien kakkosen väliin tuli käänteinen sauvojen kuningatar. Tulta, oinasleijonen jousimies voi olla sulla kartalla tautua tekemisessä tämän kanssa, mutta en pakota sille välttämättä ole yhtään mitään merkitystä. Käänteisen sauvojen kuningattaren energia on just ehkä tämmöinen loppuun palanut. Ei ole enää inspiraatiota, ei ole enää rohkeutta, väsynyt. Ei pääse luomaan, ei pysty luomaan. Hedelmättömässä maaperässä ei pysty luomaan. Ylläri, jos on suolattu, ei siellä kasva mikään. Jollakin on tosi tosi puhti pois. Joku on menettänyt tämän jonkinlaisen draivin tai itseluottamuksen. Olisi sitten työssä. Mä saan jotenkin paljon niin kuin työtä tai jotain tämmöistä työympäristöä tai projektia. Mutta tämä ihan oikeasti pystyy hyvin hyvin pätemään myös vaikka ihmissuhteisiin. Tai suhteeseen yleensäkin oman itten kanssa, miten handlataan. Jos sauvojen kuningatar ei edusta sua, vaan se edustaa jotakuta muuta, silloin tämä ihminen saattaa olla aggressiivinen, päälle pääsmäri, kateellinen, manipuloiva, kontrolloiva. Joku ihminen, joka aiheuttaa sulle tätä tämmöistä epävakautta tai joka nousee aina vastustamaan sinua, koska tämä on sauvojen seiskan kanssa tässä. Eli sauvojen seiskan meinaa tarvetta puolustautua, tarvetta puolustaa omaa itteensä. Ehkä tämä on joku, joka tylyttää, joku, joka on itse ehkä henkisesti tai emotionaalisesti niin epävarmassa paikassa, että se pitää sitten saada purettua suhun tai johonkuhun toiseen. Mutta jos tämä oot sinä, niin tämä luovuus, se pitää saada taas virtaamaan, mutta se toimii ja onnistuu vaan siten, että nämä liiat lantit, nämä liiat pallot, sun ei tarvitse tehdä koko maailman hommia yksin, ei pidä, ei kuulu. Ei edes siellä työpaikalla, missä joku on tottunut tyyliin, että kyllä se Jaska hoitaa tai kyllä se Sanna hoitaa. Kun ei hoida enää, kun Jaska ja Sannan pitää hoitaa kans ihan omat hommansakin, ja niitäkin on ihan tarpeeksi, niin niitä pitää pystyä pudottaa pois. Käänteisen lanttien kakkosen ja käänteisen maailman väliin tuli oikeudenmukaisuus ja käänteinen lanttien kuningas. Vaaka ja maata, härkäkauris, neitsyt ja kissan karva. Oikeudenmukaisuutta on tulossa, jotain reilua. Tämä voi meinata myös käänteinen lanttien kuningas. Se voi edustaa pomoa tai jotain johtajaa tai yrityksen omistajaa esimerkiksi. Mutta käänteisenä hän on hyvin materialistinen. Hänestä on voinut tulla ahne, hän ei välitä. Hän on vaan tämmöinen päsmäri kans. Kiva tahkoa rahaa, mutta se tahkotaan sitten niiden muiden ihmisten selkänahasta, kun hän itse sitten nauraa ja tanssii matkalla pankkiin. Eli mä näkisin, että joillakin on ainakin on tosi nihkeä työympäristö, tosi kuormittava työympäristö. Ja myös työkavereissa ehkä tai pomossa tai esihenkilössä on ongelmia. Mutta oikeudenmukaisuus on tulossa, vaaka, se meinaa tasapainoa, balanssia ja harmoniaa, mikä tulee, kunhan ne ylimääräiset jutut tästä lanttien kakkosesta, ne pudotetaan pois. Ja päästään loikkaamaan pois tästä oravan pyörästä, edelleenkään ei ole pakko liittyä työhön, vai esimerkiksi ihmissuhteisiin, joku sykli tai kaava, mikä sana, mitä mä haen? Siis joku teema sun elämässä tai ihmissuhteissa, mikä on toistanut aina itteensä, esimerkiksi houkuta tietynlaisia ihmisiä tai ihmissuhteita tai ne vaan tuppaa jotenkin aina toimimaan samalla tavalla tai päättymään samalla tavalla, niin tässä tullaan putoamaan pois. Käänteinen lanttien kuningas, hänellä ei ole jalansijaa, hän ei ole luotettava eikä lojaali. Voi olla, että sun elämässä vaikuttaa molemmat. Käänteinen lanttien kuningas, joka ei ole lojaali eikä luotettava, hänelle ei ole jalansijaa.
Voi olla, että käänteinen lanttien kuningas on myös esimerkiksi täysin varaton. Se voi edustaa myös jonkinlaista siivellä eläjää. Ei välttämättä niin kuin pelkästään tälle rahan takia, mutta joka vie vaan sulta vaikka energiaa. Vie antamatta takaisin. Voi sun elämässä olla myös käänteinen sauvojen kuningatar, joka... No, siis se on bitch. Ihan selkeällä suomen kielellä se on bitch. Ja hänen toksinen käytösmalli saattaa olla myös, mitä tulee tulielementtiin, käänteisenä. Voi olla tämä tämmöinen vaelteleva silmä, sanotaanko nätisti, tai vaelteleva käsi. Joillekin, tämä on nyt ihan vain joillekin, ehkä yhdelle tai kahdelle resonoi tämä, mutta... Oikeudenmukaisuus on tulossa, harmonia tulee tasapainottumaan, kun tästä hypätään pois tästä helvetin hyrrästä, tästä oravan pyörästä. Ja karma. Karma ei ikinä koskaan hukkaa osoitetta. Ei hyvässä eikä pahassa. Siihen sä voit niin kuin luottaa. Tämä tulee palauttamaan sen tasapainon, kun tästä pyörästä hypätään pois. Ja sä saat priorisoitua näitä sun omia lantteja, mihin sä haluat oikeasti keskittää sun voimavarat ja energiat, minkä sä haluat oikeasti itävän sun oman itsesi takia. Ja sitten käänteisen sauvojen kuningattaren. Ja oikeudenmukaisuuden ja käänteisen lanttien kuninkaan väliin tuli sitten maljojen ritari. Nyt meillä on vettä, rapuskorpioni, kalot. Täällä voi olla kyse ihan kenestä tahansa. Tässä on nyt toimintaa sydämestä. Tämä voi olla esimerkiksi uusi työtarjous, jotain, missä sun sydän on mukana, uutta tekemistä, missä sun sydän on mukana. Liikettä, minkä sä teet oikeasti sydämestä, missä sä oot ollut uskollinen tälle sun omalle sydämelle, etkä sä oon niin kuin tehnyt myönnytyksiä sen suhteen. Mä en saa tätä täältä lattiolta, nyt mä sain sen. Missä et oo tehnyt myönnytyksiä sun oman sydämen ja intohimojen suhteen. Tämä voi olla myös uusi ihminen romanttisessa mielessä, joka on tulossa sua kohti. Joku, joka vilpittömästi tekee asioita sydämessä. Tämä voi olla kutsu treffeille, rakkauden tunnustus, joku uusi, joku, kehen sä törmäät. Kun sä oot vapauttanut itses näistä asioista, energioista, ihmisistä ja tehnyt tuosta maaperästä hedelmällisen, joko muokkaamalla sen maaperän, antamalla sille ravinteita tai sitten vaihtamalla lokaatiota. Toimintaa sydämestä. Action. Toimintaa sydämestä ja rakkaudesta. Jotain, mitä sä voit tehdä, missä sun sydän on mukana, jotain, missä sä nautit, jotain, missä sä oot täyttymystä, jokain, mikä tekee sut onnelliseksi. Katsotaan tähän loppuun. Wisdom of the Hidden Realms, orakeli pakasta. Mitä viestejä on mun ördeleille vielä? Heinäkuun alkuun 2022. Mitä viestiä, ohjeita, neuvoja, opastusta? Mun ärsäliille murusille heinäkuun alkuun. Käyttäkää mukana mulle, että mun viesti niissä on tarkoitus kuulla. Siis me otetaan vaan yksi. Me otetaan nyt näköjään kaksi. Kaksi. Ja molemmat kääntyi ihan oikeinpäin. Eli tässä on niin kuin oikeinpäin. Tämä on niin kuin liittolainen käänteisenä. Se meinaa haasteasento, eli haastajaa. Me saatiin the resting tree, lepäävä puu. Kärsivällisyys, paikallaanolo. Tulee meidän tässä tämä
miekkojen nelonen. Ja sitten altar priestess, alttari papitar, valmistautuminen, rukous, pyhä rituaali. Mulkoillaan. Lepäävä puu liittolaisena. Lepäävä puu on merkki sulle lopettaa fokusointi ja liikasuunnittelu ja olla rauhassa nyt tässä hetkessä. Tämä kortti edustaa rauhoittumista. Kärsivällisyys on avain, kun hän on sun liittolaisena. Lepäävä puu pyytää sua hidastamaan, nojailemaan taakse ja katsomaan, kun ruusut kukkii ja linnut ruokailee niityllä. Tämä ei ole nyt tällä hetkellä aikaa säntäillä eteenpäin. Sä et välttämättä ota tarpeeksi taukoja, joten sinut on nyt kutsuttu olemaan rauhassa ja aloillasi ja mietiskelemään sun hyvää onnea ja saavutuksia tähän asti. Vaikka sitten se tarkoittaisi kaaoksen siunaamista sun elämässä. Jotenkin kiva, mä tykkään hirveästi tästä. Vaikka se sitten olisi, että siunaat sitä kaaosta sun elämässä. Tämä on merkki, että sallit kaiken pudota pois. Paitsi paikallaan olen juuri nyt tässä hetkessä. Se on kuin olemista hengitysten välisessä tilassa, sisään ja ulos hengityksen välissä. Lepäävä puu tarkoittaa, että sä oot nyt tehnyt tähän tilanteeseen kaiken, mitä sä voit tehdä. Ja nyt sun on aika rauhoittua ja antaa sun tarinan purkautua, vapautua itsekseen. Sä olet ansainnut ajan nyt levätä ja rauhoittua. Uusia uskomattomia ideoita tulee sun luo, miten edetä, kun sä teet näin. Eli tää, mähän sanoin, että mä havaitsin täällä jotain jonkinlaista burnouttia, kiirettä, semmoista stressiä, hätääntyneisyyttä, liian monta rautaa tulessa, liikaa, liian paljon kaikkea. Niin nyt sulle paikallaan olla jo toi kuva, miten ihana. Se lepää oikeasti tuolla suuren puun juurakossa. Ja sitten alttari papitar. Lava on asetettu ja maailma odottaa sun ottavan paikkasi pyhässä meditaatiossa ja rukouksessa. Liittolaisena alttari papitar tuo rituaalin pyhyyden ja sen interaction. No, rituaalin pyhyyden tähän meidän maalliseen elämään ja maailmaan. Sua nyt kutsutaan näkemään kaikki, mikä on pyhää, koska kaikki on pyhää. Kaikki elämä. Näkemään kaikki elämä meditaationa ja jokainen teko rukouksena, omistautumisen rukouksena. Kun olet kykenevä näkemään maailmaan tällä tavalla. Sinun oma kysymyksesi tulee johdattamaan sinut oikean ja sovelian vastauksen luo. Jos kaikki on pyhää, miten mikään voi olla väärää? Kysy apua, kuinka sinä voit muuttaa oman tietoisuutesi näkemään elämäsi tilanteet jumalallisin silmin. Ja kuinka sinä pystyt ymmärtämään
miten täydellistä ja pyhää kaikki on juuri nyt. Tosi, tosi diippi viesti. Eli tämä maailman ja elämän pyhyys, tämä kaikki mitä sä näet, on pyhää. Kaikki elämä on meditaatiota ja jokainen teko on omistautumisen rukous. Jokainen teko on rukous. Ihan tosi upea viesti. Ihan karvat nousi pystyyn. Ihan tosi upea ja voimakas viesti. Ja molemmat meidän liittolaisina. Näillä me mennään. Kertoilkaa fiiliksiä. Mua pystyy seuraamaan Instagramissa ja Facebookissa. Indigo Ilves Tarot. Sinne tulee juttuja, mitä ei tule YouTubeen. Mulle tulee Instagramiin päivittäisiä tai lähes päivittäisiä kortinnostoja tarinoihin. Pistäkää seurantaan. Ja jos sua kiinnostaa, tilata muuten henkilökohtainen tulkinta. Ohjeet siihen löytyy tuosta boksista alhaalta. Oo ystävällinen ja lue kaikki kokonaan sieltä. Siellä on ihan kaikki, mitä sä tarvitset. Ja sitten mä oon tehnyt nyt näitä pari luentaa niin kuin tälleen etukäteen, koska 28. viikko mulla on tosi tosi kiirettä. Ja jossain vaiheessa sen jälkeen ilmeisesti mä pidän nyt sitten kans vähän lomaa. Mulla on nytten, no joo. Tää ilmestyy viikolla 27. Ja joo. Ja sillä viikolla mä en tee muita, varmaankaan muita tupeluentoja. Mutta katsotaan, miten mä sitten tuun. Mä otan vielä vastaan näitä henkilökohtaisia tulkintoja, otan vastaan tilauksia, mutta kun en ota enää, niin mä ilmoitan siitäkin sitten Instagramin välityksellä. Mutta vielä pystyy tilailemaan, jos siltä tuntuu. Näillä mennään, ootte mulle ihan äärettömän rakkaita. Tilatkaa kanavat ja kätkää kelloa, ei maksa mitään, mutta on mulle iso juttu. Pitäkää huolta, me nähdään taas.